No niin, katsotaan, ihan jees lyönti oli. Oli rautakasilla ja mitta ihan kohdillaan. Vähän vino, mutta eikä siinä. Katsotaan, ei tää niin kylmä ollutkaan. Ei tää mitään pipoa tarvii. Riittää lippalakkia aina. Tämmönen väylä tähän. Tää on nyt mun lemppari väylyskylmä tässä pitkään. Tässä on kyllä tullut joskus vähän reerattua tätä avauslyöntiä. Tuossa löytyy talvella tai keväällä palloa, jos haluan käydä katsomaan. Tää on ihan jees. Ehkä vähän härään toi kuva. Kuva, mutta joo, tommonen. No jää ihan siinä reilu pari metriä. Täytyy toi pallo alas. Siellä on tulo tosta korjata, mutta sieltä joo. Kato, pannaan sisään.